No niin, tervetuloa tosiaan kaikki. Tämä on mulle ihan hieno. Mä teen mun graduni mun erittäin rakkaasta lempi kuunnelmasta Knallia sateenvarjo vuonna 2006. Ja mulla on aina sellainen olo ollut, että kyllä mä sen edelleen osaan ihan hirveän hyvin. Että mä vaan niin kun nyt kun piti nopeasti keksiä tämän, niin kyllä mä siitä puhun. Mutta kyllä se on niin kun sellainen se Knallia sateenvarjo, että nyt ensinnäkin kun mä aloin sitä sitten niin kun lukea sitä gradua ja aloin katsoa niitä kaikkia tekstejä, niin sitten aina löytyy jotain uusia asioita. Ja mä huomasin, että tulee niinku ihan niinku uusia sellaisia, että en mä ehkä osannut sen tutkimuksessa edes niinku silloin tietää kaikkea, mikä siinä on niin hienoa. Mutta nyt mä niinku kerrotaan nyt sit kaikille niinku tuolla striimissäkin, että mistä siis on kysymys. Että mä olen Tilda Korkeela, mä olen tehnyt Helsingin yliopistossa folkloristiikan tuohon aineeseen niin gradun, jonka nimi on, niinku tarkoitus oli selvittää Knallin ja sateenvarjon suosion syytä. Ja siitä tuli hirveän paksu gradu, ja se oli jotenkin silleen ironista, että siitä tuli niin sellainen niin kuin vakava mielinen, koska Knalli ja sateenvarjo ei ole vakava mielinen. Mutta voisi sanoa, että tekijällä oli hyvin hauskaa, kun mä kuuntelin noita kaikkia. Mä kuuntelin varmaan, niin kuin, olihan meidän kuullut aika lailla, mutta sitten mä kuuntelin niin sen tutkimusmielessäni jotain parikymmentä niitä varmaan. Ja sitten mä oon niin tehnyt just noiden näiden käsikirjoitusten kanssa semmoista niin kuin genreanalyysiä siitä, että mitä siinä niin kuin, mistä kaikesta se siinä tekstin tasolla tulee se juttu. Mutta sitten mikä oli käänteentekevä oli se, että mä otin yhteyttä Yleisradioon ja siellä niin nämä kaikki suhtautui hirveän myönteisesti siihen koko niin kuin kuunnelmaan. Ja, et, koska siis sehän Knallin sateenvarjo oli yhtä aikaa ainoa radiokuunnelma, millä oli paljon kuuntelijoita. Että kyllähän se on niin kuin suosiossa jotakin niin kuin ihan muuta kuin mikään on ollut sen jälkeen, että aikoinaan kun radioteatteri tuli, niin silloin sillä oli paljon kuuntelijoita, mutta sitten televisio vei ne kuuntelijat. Mutta sitten 70-luvun lopulla tapahtui tämä juttu, että radioviihteessä, joka on eri asia kuin radioteatteri, että hän on oikeasti viihteen tuotanto, tämä Knalli ja sateenvarjo, niin siellä oli semmoinen ohjaaja kuin Rauni Ranta, ja se tahti nopeasti sinne ohjelmistoon seuraavaan syksyyn. Ja sillä on sattunut käteen semmoinen vanha Aune Alatuohosen tämmöinen nikku. Eli Aune Alatuohonen on sama kuin Aune Haarla, joka on tuon Kankkulan kaivosarjatuottaja ja käsikirjoittaja. Niin Aune Haarla on tämmöinen käsikirjoitusnippu, jossa päällä luki, että oikein hyvin hauskoja sarjoja, 8-9 henkilöä per jakso, eikä yhtään täysin järkistä. Ja tämä oli sitten niin kuin ollut Rauni Rannalla sellainen, että ehkä näihin pitäisi perehtyä paremmin. Ne oli ruotsinkielisiä käsikirjoituksia ja Rauni onneksi osasi ruotsia sen verran hyvin, että se luki ne tosiaan läpi. Ja antoi sitten ystävälleen Lars Weberille, että katsopas sinäkin, että eikö se olekin mainioita. Ja Rauni ja Lars päätti sitten, että me voitaisiin kahdestaan niin tehdä näistä jotakin. Että nämä olisi just sitä, mitä se radioteatterin tai radioviihteen ohjelmisto silloin tarvitsisi, niin jännityskuunnelmien lisäksi, mitä siellä silloin 70-luvulla meni. Ja tämähän sitten lähti, että ehkä siinä on sitten sekin, että ne niin kun, nämä tekijät löytyy aika lailla siitä kotipiiristä, että Aila Svedberg on, joka esittää Mildredia, sihteeriä, niin hänhän on Larsin vaimo. Ja sitten niin Kauko Helovirta, joka oli Hamilton Jones, niin oli Raunin puoliso. Ja sitten nämä muut, jotka siinä oli mukana, kuten Pekka Autiovuori ja Yrjö Järvinen, niin oli kummankin tuttavia kansallisteatterista, jossa Lars Svedberg käsittääkseni siihen aikaan vielä näyttelikin. Eli siihen löytyi niin kuin hyvät tekijät hyvin nopealla tahdilla. Ja just nämä ensimmäiset ruotsalaiset jaksot, niitä taisi olla jotain 9 kappaletta, niin Rauni itse käänsi ne. Et ne ei ollut tosiaan vielä niitä englannista käännettyjä, mutta nämä nopeasti saatiin aikaiseksi. Ja jotenkin se sitten lähti. Vaikka ne ensimmäiset jaksothan on, niin kuin varmaan kaikki asian perehtyneet tietää, niin ne on hirveän paljon hitaampia kuin ne nämä myöhemmät. Että siinä niin kuin se kesto, alkuperäinen kestohan oli jotain 50 minuutin luokka, ainakin 46. Mutta nämä viimeisimmät, joita mäkin olen ollut katsomassa, niin nehän meni jokin 29 minuuttikin paikoitelle. Tai ei itse asiassa, kaikista lyhyimmät on tainnut olla joskus 90-luvulla, jolloin niitä tehtiin vielä hyvin paljon. Mutta siis että taustaltaan Knalli ja sateenvarjo, niin se on, niin kuin varmaan kaikki tiedätte, niin se on siis alun perin englantilainen sarja, jonka kirjoittajan Edward Taylor. Se alkoi siellä jo vuonna 60. Mutta juuri silloin, kun Rauni löysi nämä jaksot, niin sitä oltiin annettu puhua BBC:ssä, että se lopetetaan. Eli tämä oli sitten tavallaan Edward Taylorille ihan valtavan hieno asia, että tulikin yhtäkkiä ilmaantukin semmoinen paikka kuin Suomi, joka on sille varmaan aika käsittämätön. Mistä ne nyt Suomessa nämä yhtäkkiä kaivo esillä, koska ne oli jo aika vanhoja loppujen lopuksi, kun ne siellä kirjoitettu vuonna 60. Mutta näin se sitten tehtiin. Edward Taylorin oltiin yhteydessä ja noin kävi sitten matkallakin vuonna 83. Siellä on se laittaa mun
kuvitusta tähän näin. Mulla on kuva sieltä, niin kuin ehkä olette jossain netissä jo nähneet tämän näin kuvan. Tämä oli musta aika ihana, että oli tullut nyt lisää tuonne nettiin. Siinä on Efrat Heilan, joka on muuten, kun me Hannan kanssa käytiin tekemässä erikoisraportti erikoisosastolta dokumentti tästä aiheesta, niin siihen otettiin haastattelut Heilarilta, niin hän oli silloin ihan 2010, niin ei hän ulkonäöllisesti ole kyllä yhtään tuosta muuttunut. Aivan samannäköinen. Oikein ihana. Ja sitten tosiaan Lars Jäälhänit on kanssa itsensä oloisia tuossa kuvassa. Mutta vuonna 1983 he tosiaan menivät jo sitten tuonne tapaamaan Heilaria ja kuulivat vielä tarkemmin siitä, että mistä siinä sinänsä on kysymys. Ja mä vähän luulen, että sillä reissulla sitten niin kuin tuli se käsitys, että Taylorin kannattaisi ehkä kirjoittaa Suomeen vielä lisää näitä kuunnelmia, koska täällä tosiaan se oli, sitä, kun 79 lähetettiin ensimmäiset, niin se suosio vaan kasvoi kauheita vauhtia. Mä tulin itse vähän myöhemmin siihen mukaan, mutta mä tulin niihin niin kuin uusintoihin silloin mukaan, mutta sekin oli sen sijaan niin merkille pantava, että niitä alettiin uusia tosi nopeasti. Ja kyllähän niitä on niin kuin montaa jaksoa lähetetty varmaan jo yli 10 kertaa, niin kuin koko, ehkä kokokin se juttu. Mutta kuitenkin, niin 83, niin silloin kun kuulin nyt tosta just vielä uutta haastattelua, mä en ollut aiemmin kuullut, se on tuolla netissä, niin siellä Taylor kertoi siitä, että se taustalla tosiaankin on BBC. Eli tavallaan Taylor oli aika paljon niin kuin etuaikaa tässä, kun ajatellaan, että näettekö te sitä sarjaa, sitä kyllä BBC hoitaa, joka tuli telkkarista sitcom, joka kertoi BBCistä. Siinä on se Paddingtonin isää näytellyt mies, se Hugh Bonneville on päätähti. Se oli se ekanista olympialaisesta, 2012 olympialaisesta kertoi se sarja, mutta sitten BBCistä. Niin tavallaan Taylor ei silloin vielä kuulemma uskaltanut sijoittaa sitä sarjaa, tätä sarjaa niin BBCin, vaan se ajatteli, että se on nyt aivan liian riskiä, että BBCin oma tuottaja ja käsikirjoittaja niin kirjoittanut sitten sarjan niin työpaikan hassuuksista. Mutta se on jotenkin se toimi sitten, että hän sijoitti sen sinne tämmöiselle mystiselle erikoisosastolle, jossa valtion virkamiehet Hamilton Jones ja Lämmin ja sihteeri Mildred ja heidän esimiehensä Sir Henry toimivat. Ja jotenkin meidän valtion virkamiehet ei siitä suuttunut. Että kun Taylor siinä haastattelussa sanoi, että kyllähän aina vähän pelkäsi, että jos pommi lähetetään niin BBC:hin, niin ehkä sitä ei ole semmoista niin kuin nimettömiä laatikoita auta avata. Mutta ei niin kuin mitään ihmevalituksia tullut. Paitsi kyllä se niin kuin sanoi, että jotakin tuli, että jos olisi tullut vain positiivista, niin sitten hän olisi epäilty, että siellä vain näyttelijät kirjoittaa, että hyvä sarja, jatkakaa. Mutta se, että joka tapauksessa niin se niin kuin Suomessa se erikoisosasto, niin se tuli tietysti vielä helpompi sitten ajatella sellaisissa niin kuin yleiset virkamiehet jossain Englannissa, jolloin ne knallit ja sateen varjot, jotka on niin kuin vähän semmoisia hassuja henkilöitä, eikä sitä niin ajatellut, että vaikka Helsingin kaupungilla olisi niin kauheita työntekijöitä töissä kuin Hamilton Jones ja Lämm. Mutta se oli jotenkin yllättävän hyvin siirrettävissä Suomeen. Muista Rauni sitä aina niin kuin miettii, että tekikö se siinä oikeita ratkaisuja, että ei olisi ollut vaihtoehtoja, että olisi käännetty ne nimet. Tai Taylor itse oli vähän niin kuin ihmetellyt, että etteikö sitä nyt sitten niitä käännä. Mutta se oli hyvä ratkaisu, että mentiin Mr. Lämminen ja Mr. Hamilton Jonesina. Ja se Henry nimi jostain syystä, niin sehän on muuttunut. Se oli alun perin Sir Gregory. Ja tämä ei ole kuitenkin, se oli Ruotsiin laitettu Sir Henry, siitä se johtui. Mutta oikeasti se on siellä Sir Gregory. Niin, mutta ne pidettiin ne englantilaiset nimet ja sitten nämä niinku, kaikki tietysti julkikset ja muut, niin ne nyt pysyi sitten niinku sellaisina englantilaiset nimet. Jotain ne myöhemmin alkoi sitten kääntää niitä, että esimerkiksi jotakin mä muistan, että kyllä niitä vähän niinku Suomeen sovitettiin, mutta ei mitenkään ihmeesti. Että ne meni tavallaan hyvin sellaisina kuin pitikin. Ja sitten tekemisestä, että tosiaan tässä vilahti äsken tämä The Man from the Ministry, joka on siis se alkuperäinen, mistä Edward Taylor, minkä hän kirjoitti, sen kirjoittajakaverissa John Grahamin kanssa. Sekin oli suosittu, mutta ei jotenkin kai niin mitään verrattuna siihen, mihin knallisilta verran Suomessa sitten kykeni. Että tämä tehtiin live-yleisön edessä. Tämä oli siellä Englannissa tietysti siihen aikaan aika tavallinen sarja, että koska sitkomeita eli tilannekomedioitahan nyt sitten Englannissa oli 60-70-luvulla paljon. Siinä sitten, sen mä muistan, että olisiko Taylor meillekin siitä puhunut, mutta että he vähän silloin, kun se yes, kyllä herra ministeri, yes ministeri tuli, niin he vähän koki, että se olisi kopioitu tästä sarjasta. Mutta kyllähän ne toisaalta sitten, niin se on pääministeristä kertoo ja ministeristä, että onhan se vähän erilainen.
Mutta tämä tosiaan toteutettiin tämä The Man from the Ministry yleisön edessä, eli siinä on ne naurut, jotka sitten niin suomalaiselle niin se kuulijalle se voi olla vähän niin etäännyttävää ja rasittavaa. Mutta Taylor piti siinä vuoden 83 haastattelussa ihan hirveän tärkeänä, että siinä on se yleisö, koska et se ajatteli, että näyttelijät ei ole, ne ei kertakaikkiaan jaksa tsempata, jos ei siinä ole yleisöä niin kirittämässä. Ja sitten niillä oli se niin iso ero verrattuna Suomeen, että Suomessahan se on rooli per näyttelijä. Mutta englannissa kuuli myös koskaan ollut varaa siihen, ja sitten toisekseen, niin, että se olisi liian epämotivoivaa näyttelijälle tulla tekemään niin muutama repliikki jossain jakson loppupuolella. Että ei ketään saa laivattua paikalle siihen, niin sen takia ne teki sitten niin, että pääosa esittäjätkin esitti just pääosin sitä omaansa, mutta sitten jossain siinä jakson loppupuolella, niin esimerkiksi skottatilasta maanviljelijää ja sitten oli joku semmoinen näyttelijä, jonka Taylor mainitsi, että joka näytteli sitten kaikkia tyyli viittä roolia joka jaksossa, mutta Taylor totesi siinä 83 haastattelussa, että ei ihme, että mies kaljontui ennen aikojaan. Mutta niin, tämä oli tosiaan se, niin kuin, mistä kaikki alkoi ja mihin se suomalainen niin kuin vertaantuu. Mutta sitten Suomessa tuli nämä omat tekemisen tavat, eli se sijoittui tänne radioteatteriin. Siellä on Rauni, tämä on vuodelta 95 tämä kuva. Ja toimittaja Tuomas Marjamäki oli laittanut sen nettiin. Hän oli päässyt siellä lukiolaispoikana seuraamaan näitä nauhoituksia. Ja nämä on kyllä aika kivan näköistä. Mä en ole tuossa studiossakin ollut. Se on aika tämmöisessä räikeässä kunnossa. Se on kulmastudio kakkonen, ja siellä oli niinku tehty tosi hienot noi, niinku se tilanne, missä sitä tehdään. Eli siellä on kaikki ovet ja ulkotilat ja sisätilat ja niinku semmoiset, niinku, että silloin ne teki ne äänet vielä livenä. Et silloin kun mä olin katsomassa niitä viimeisiä jaksoja 2006, niin siellä tehtiin paljon vähemmän enää livenä. Sen mä muistan just, että toi Lars Svensberg niin esitti lehmää ihan itse. Että ohjeetui. Se oli jotain Raunin Rannan ohjaus, mutta joku just tuossa Knalle-ryhmässä eilen siitä kirjoitti, että se oli ihan sitä Raunin ohjaus, mutta mä muistan sen, että Lars esitti lehmää oikein hyvin. Että lehmää ei esitetty mistä, että se oli ihminen. Ja sitten mulla on myös sellainen käsitys, että siellä oli kohtaus pakokauho yleisön joukossa, ja että mä olisin ollut mukana siinä pakokauhossa, joka oli mulle sitten hirveän hieno hetki, että minäkin saan huutaa siellä. Näytän. Tämä on ollut varmaan ihan ihana studio tehdä sitä. Et se muuttui sitten, että nythän ne on purettu. Ne jyrättiin pois. Mä en ole niitä uusia studioita tainnut ikinä edes nähdäkään yleensä. Mutta se, missä ne vuoden 06 jutut tehtiin, niin kyllä sielläkin oli semmoisia, että mä muistan yhden tutun näyttelijän Antti Jaakola, niin pyysin tekemään, kun Rauni tahti yhteen pienen rooliin näyttelijä, mä sanoin mun kaverini. Se oli Antti Jaakola sitten, hän oli niinku semmoisessa pienessä luolassa, se oli tehty semmoinen pieni koppero, että se oli kai jotain perunakuoppaa tai sellaista esitti, tai mikä nyt olisi ollut, mä en muista, jos tai kellaria tai sellaista, niin sinne se meni ja sieltä se ääni kuului semmoisena kumeana. Että kyllä ne sitä vielä silloin teki. Ja kyllä ne ulko- ja sisätilastudiot, niin ne erosi toisistansa, että ne kuulosti hyvin eriltä. Mutta kauankohan on puhunut, en vielä liian kauan. Eli tässä päästään nyt sitten näihin suosion syihin. Et kyllä mä niinku, nyt taas kun näitä kaukohelovirtaa kuuntelin, niin kyllä mun on pakko sanoa, että se Suomessa, vaikka noin siis Englannissakin ne oli kuuluisia näyttelijöitä, että se oli tuossa Mike Bernetti-elokuvan Pickering on se niiden Sir Henry. Ei, Hamilton Jones. Sitä esittänyt se Wilfred Hyde joku. Niin hän lähti luomaan sitä Hollywood-uraa sen jälkeen, kun oli ollut The Man from the Ministryssä, jonka takia heillä se Sir Clive vaihtui 60-luvulla, joka meillä vaihtui vasta sitten, kun Hamilton Jones kuoli 90-luvulla. Mutta nämä suomalaiset näyttelijät, niin kyllä tuo kaukohelovirran tapa pudotella niitä repliikkejä jotenkin niin ainutlaatuista ja yhdistettynä just sit siihen kemiaan näiden näyttelijöiden välillä, että kyllä, niin kun suosion syytä miettii, niin mä oon siinä mun gradussa, niin mä oon sanonut, että se on se sarjamuotoisuus. Ja sitten se, että tilannekomediat ja etenkin brittitilannekomediat niin on muutenkin ollut Suomessa suosittuja. Ja kyllähän siis pokka pitää olla kanssa tosi suosittu. Mutta sitten just, että miten niinku tavallaan suomalaiset saa toteutettua sen näin niinku elävällä tavalla, niin kyllä sehän se on nämä näyttelijät. Että niillä oli joku semmoinen jännä yhteenpelaamisen taito näissäkin jaksoissa, mitä mä nyt tässä kuuntelin, että ne saa sen tekstin elämään. Ja sitten tietysti ihan se niin tekstin tasolla niin, nämä piirteet on, mitkä oli poikkeukselliset. Siinä tosi oikeasti on niitä vitsejä per sivu ihan hirveästi. Että se ei perustu, siinä ei ole mitään ilkeät siinä huumorissa. Se on jotenkin
se menee sillä niin kuin repliikkien tasolla, ne on, sieltä löytää niin kuin ihan tyypillisiä tämmöisiä niin kuin punchlineja, että sitä vitsiä rakennetaan pari repliikin verran ja sitten se päättyy punchlineen, mutta sitten se kuitenkin se pysyy siinä tarinassa, se vie tarinaa eteenpäin, eli siinä koko ajan säilyy se jännite. Ja joka jaksossa alkaa kiinnostaa, että mitä tässä tapahtuu. Ja mikä oli sitten siinä mun graduun poimittu joku sen hetken jostakin Knalliin liittyvästä nettikeskustelusta kommentti, että kuitenkin niin tämä kuuntelee mielestä erityisen hyvän, niin oli se, että se, et Knallissa, se on alussa aina uskottava se tilanne. Että ei ne miehet usko, että ne joutuu mihinkään pulaan tänään. Ne usko, että tämä päivä menee ihan hyvin, eikä ne koe, että ne on ollut mitenkään mukana aiemminkaan. Ja sitten kuitenkin se tilanne jotenkin irtoaa käsistä. Ja se oli kyllä kanssa sitten tämä niinku äänisuunnittelun merkitys, niin se on pakko nostaa esille. Että mulla itsellä jostain syystä jäänyt aina mieleen hyvin toi Poropeukalot Bitmenissä jakso. Että se oli niinku, siis musta vieläkin tuntuu, että mä oon ollut siellä. Eli just se jakso, jossa niinku Hamilton Jones ja Lämmin jollain oudolla tavalla ne päätyy sinne Bitmenin kellotauluun. Ja ne menee niissä viisareissa. Niin kyllä mulla on vieläkin semmoinen olo, että mä oon nähnyt sen. Että se on siis se niin voimakkaasti kuvattu sekä näyttelemällä että jollakin äänisuunnittelulla siinä, että kyllä siihen on niin helppo eläytyä. Että kyllähän ne tarjosi niin kuin, silloin, kun niitä tuli joka viikko ja niitä ei ole koskaan aiemmin kuullut, niin kyllähän ne oli semmoisia niin kuin mentaalisia matkoja ihmiselle. Että kyllä sitä niin kuin oli mielikuvituksessa siellä Knallin ja Sateenvarjon kanssa. Ja sitten päästään tähän, mikä oli se mun kulttuurisen graduni pääpointti. Että tervetuloa vaan. Että minkä takia sitcomit ylipäänsä on suosittuja, niin on se, että niissä on joku sellainen vuoristorata-elementti. Että ihminen, kun se alkaa seurata Knallin ja Sateenvarjon jaksoa, tai vaikka se olisi se ensimmäinen, jota se seuraa, niin se on nähnyt jotain tilannekomedioita. Eli silloin se osaa tavallaan lukea sen tilanteen, että alussa ollaan jossakin taas tutussa paikassa, niin kuin noilla ollaan siellä toimistolla, erikoisosastolla. Ja se tilanne on samanlainen, Mildred tulee aina niitä ABC, kissa kävelee, tässä teille tee. Se tilanne on aina niin rauhallinen. Ja sitten se Sir Henry tulee sinne, tai Sir Clyde tulee sinne paikalle. Ja jotakin pitää tehdä, joku tehtävä on edessä. Ja sitten ne päätyy sinne jonnekin muualle ja ne joutuu todella pahaan pulaan. Ja sitten siellä on tämä kerronnallinen hienous, eli siellä on paitsi alussa on ollut Asko Sarkola, joka niinku kertoo sen, että mitä valtion virkamiehet ovat ahkerassa työntouhussa. Niin sitten on vielä tämä uutistenlukija Tuomas Mattila, joka teki myös semmoista aivan verrattoman hyvää työtä. Että jossa tulee se tavallaan semmoinen niinku objektiivinen silmä siihen, että todellakin siellä ne virkamiehet nyt sitten kiikkuu. Nähtiin oikein erikoinen näky siellä Big Benissä, kun siellä oli ne valtiovirkamiehet. Eli se tulee se, niin kuin, sitä pääsee kuuntelija katsomaan hyvin monesta eri näkökulmasta. Ja sitten kuitenkin, aina se onnellinen loppu, että väliinhän toi Sir Henry tai Sir Clyde uhka toimittajalle Hebrideille ja sanoi, että nyt se on ohi, mutta ei se koskaan kuitenkaan ole. Eli se on tavattoman niin kuin, rauhoittava juttu ihmiselle sitten kuitenkin kohjuiltaan. Että ei sitten sit kuitenkaan niin kamalalla tavalla käy. Eli tavallaan se on se hahmojen symppismäisyys, että nehän ei ole ikinä ilkeitä toisilleen. Et silloin kun mä tulin siihen 2006 katsomaan niitä, niin silloin toi Antti Päättönen oli just tullut Sir Clydeksi. Niin mä muistan, että hänen oli jotenkin vaikea, koska sit niinku, kyllähän niinku Sir Henrykin niin replikkeen perusteella hän on hyvin ilkeä mies. Ja kyllä sitten jotenkin tulee olla, että se on tosiaan inhoa niitä välillä. Mut sitten kun oikeasti taas, kun siihen niinku, miten se sitten oli toteutunut just ainakin Yrjöjärvisellä, niin eihän se sitten, se on vaan pomo, se on niiden esimies. Mutta ei se nyt niitä mitenkään vihaa, eikä se missä nyt saa esimerkiksi tappaa niitä, vaikka se kuulostaa siltä välillä. mitä sun piti siitä sanoa, että se on sittenkin, se on tosiaan rauhoittavaa ihmiselle, että se tilanne on sellainen. Ja niin joo, että Antti Päättönen, niin joo, niin sen oli vaikea löytää sitä Sir Clydesta alun perin, että millainen tämä Sir Clyde sitten on. Mutta se löysi sen. Se jotenkin se siinä, sit se, kun se pääsi siihen tekstiin mukaan, niin se lämpö löytyi sinne. Että yhtäkkiä se ei munkaan mielestä, vaikka mäkin olin tietysti alun perin hirveästi vierastanut, koska mullekin Yrjö Järvinen oli se oikea Sir Henry. Mutta sitten kun se Sir Clyde oli siinä, ja se on niinku, ne oli Heikki Nousi, ne oli siinä vaiheessa musta löytynyt oikein hyvin sen Lennox Browninsa, jota hän tuli esittää Kauko Heloviran jälkeen, siis yhtytun lopulla. Niin kyllä se sitten jo toimii, että ja sitten kun nämä tietysti Pekka Autiovuori ja Mildred, Ayla Svedberg oli samat, niin se oli hyvä. Mutta kyllähän se niinku varmasti niin oli tekijöille, ohjaajalle ja näille niin kauhean hankalaa. Että siinä alkoi tapahtua näitä henkilövaihdoksia puhumattakaan just sitten tietysti henkilökohtaisella tasolla, että
että kauhuelokuvia nyt oli sitten just Strandille ja mies ja kaikkea, että se oli, niin kuin, se oli hyvin tiivis se tekijäporukka. Mutta näitä suosion syystä niin pakko, että siinä onkin just Yrjö Järvinen, 2000 on tämä Aamulehdestä napattu kuva. Ja siellä on, tota, niin tässä on jo Lennox Brown tullut Hamilton Jonesin tilalle, ja siellä on Heikki Nousiainen, Pekka Autiovuoren kanssa, joka on kyllä niin, se jotenkin, kun se lähtee sille lämmöaaltopituudelle, niin mikä ne ei pidättele sitä. Että se on sitten, kaikki päästään osaksi sitä lämmijuttua, mutta siinä on sitten Kersti Juva. Se on pakko ottaa esille tässä asiassa, kun nytkin, ehkä mä sitä just nuorempana olen saanut sille arvioida, että se on niin hyvä, mutta kyllä se, on, se kieli on todella hyvä. Se on hyvin käännetty, se on nokkelaa. Ja tota, verrattuna just etenkin nyt nykyään on aika ohutta kieltä, yksinkertaista kieltä, niin tää on hyvin runsaa. Kaikki sanavarinat, mitä teppissä jaksoissa, niin se on tosi hyvä. Kesti otettiin aika alussa jo siitä kääntäjäksi, se on ainoa kääntäjä, mikä on ollut. Mutta ehkä se oli loppujen lopuksi Kersti Juvalle helppo, koska siis tosiaan hän on Suomen Taru Sormusten herrassa kääntäjä, niin kyllä hän on paljon isompia juttuja ollut kuin nämä nallit. Ja tässä on just tää, siellä on minä. Siellä. Hyvin keskittyneen, vaan yritin olla niin hiljaa, että mä en vaan häiritse, että tämä ei tuu mitään. Mutta on se harmi, että sitä ei enää tehdä kunnolla studiotakaan enää ole. Siellä on nyt sitten Rauni työssä. Että se on nyt sitten, tää oli mulle uusi kuva, kun mä sen eilen näin, niin kyllä mä sen jotenkin tässä nyt ymmärsin, että miksi tuli niin hyvä. Että kyllä se siellä paikan päällä jo näki, että ne on hyvin, että kaikki tekijät on hyvin tosissaan sen kanssa. Mä voin kuvitella, että silloin kun siinä oli Kauko Helovirta ja toi Yrjö Järvinen ja niin tavallaan heti kun ne tuli sinne tekemään niitä, niin tehän tehtiin sitten sillä, että niitä jaksoja tehtiin mun aikaan hirveän nopeeseen tahtiin jo. Että kyllähän se Yleisradion rahoitus oli jo mennyt huonommaksi. Niin tehtiin niinku yhtä jaksoa 3 päivää alussa, mutta sitten kun tehtiin jotain jaksoja vielä ihan niitä vihoviimisen, se oli enää yksi jakso 2 päivässä, mutta mun ymmärtääkseni tässä aikaa, että tähän aikaan se oli yksi jakso. Se veti isarkipäivää. Mutta se ei nyt sit ollut tietenkään koko päivää, vaan kun ne oli siellä näyttelijöitä Kansallisteatterissa, niin sitä tehtiin niinku niiden harjoitusten ja näytösten lomassa. Että ne nauhoitusajat oli aamulla ennen, kun ne 11 alkoi ne harkat Kansallisteatterissa, ja sitten ne oli kello 15, tuli se toinen slotti. Ja sitten täällä Tuomas Marjamäellä silloin 90-luvulla, niin silloin mahdollisesti ollut niinku vielä joku iltaslotti. Mutta joo. Alkaa olla aika ohitse, mutta tosiaankin, että kyllä mä sen niin kuin tässäkin kuvassa näen, että esimerkiksi Rauni heittäytyy tähän täysin sydämiin. Että se antoi kyllä selvästi ihan kaikkensa näiden tekemiseen. Eli että siellä taustalla oli tavallaan, paitsi että siellä oli oikeasti hyvä sarja, että Eva Taylor on älyttömän hyvä tilannekomedian kirjoittaja, niin sitten siellä oli vielä nämä suomalaiset tekijät, jotka oli tosiaan kauhean korkeatason ammattilaisia. Ne pysty pitämään sen tason, siellä ei kukaan alkanut vetää mitään puskateatteria, ja sitten ne pysty tuottamaan niitä nopeeseen tahtiin. Niitähän on tehty yli 180 suomenkielistä jaksoa, eli enemmän kuin englannissa. Niin kyllä se on tosiaan niin kuin menestys vailla vertaa, ja varmaan joku vielä löytyisi siitä muitakin suosion syitä, mutta kyllä mun niin uusimpani, mitä mä nyt tunnen, niin on se, että siellä on se hinki. Että Rauninkin antoi sille kaikkeensa, niin kun näkee näyttelijöistä nyt sitten puhumattakaan. Ja sitten Edward Taylor on todella hauska mies, että hän on edelleen sitä. Mutta kiitoksia nyt tällä erää.